shoulders, you raised me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Joulu on lukemisen kulta-aikaa. Niinpä Radio Suomen dekkarilta kysyykin torstaina, minkä dekkarin sinä laittaisit pukin konttiin? Tai mikä olikaan tämän vuoden paras dekkari? Nadja Novakin juontaman dekkari-illan vieraina ovat suomentaja Risto Raitio, dekkariseuran varapuheenjohtaja Leena Korsomäki ja kirjallisuuden tutkija Paula Arvas. Voit lähettää kysymyksesi ja kommenttisi jo etukäteen sähköpostilla osoitteeseen radio.suomi@yle.fi. Itse lähetykseen voi myös soittaa. Oliko hovimestari todellakin syyllinen? Amadeus Lundberg, Anastasia. Se oli tämä Euroviisu-kappale. Tuovi kehotti miettimään hetken, mitä kyseinen henkilö merkitsee sinulle, sitten avaamaan sydämensä ja lähettämään ne sanat hänelle. Esimerkiksi, olet minulle rakas. Kyllä tuommoisen joulukortin kun saa, niin ihan väistämättä lämpö tulvahtaa sydämeen. Rauni-Maria puolestaan turvautuu pieneen hauskaan jujuun. Eli hän kehottaa, että osta valkeita korttiaihioita. Kirjoita vastaanottajan nimi ja lähettäjä toiselle puolelle korttia. Toivota puhtaa valkeaa joulua. Muista jättää kortin toinen puoli valkeaksi. Siinä se juju, puhtaa valkea joulu.
Sitten Muori laittoi viestin, että miksi lähettää jouluksi kortti? Voisin ilmoittaa muunakin aikana, että on hengissä, kun ei ne muutenkaan muista. Kyllä tekstiviesti on parempi minusta, näin pohdiskelee Muori. No ei tekstiviestissä suinkaan mitään vikaa ole. Silloinhan sitä ajattelee juuri sillä hetkellä sitä ihmistä. Mutta Muorisi, niin eikö se ole hienoa, että ainakin kerran vuodessa joku pysähtyy ajattelemaan sinua, miettii, että mistä tunnetaan ja minkälainen sinä olitkaan ja näkee sen vaivan, että lähettää kortin. Ei se kuitenkaan ihan pikkujuttu. Ainakin siitä tarvii se postimerkki läntätä ja sitten kirjoittaa allekirjoitus, jos ei mitään muuta saa aikaiseksi. Kiitoksia kaikille avusta kortin kirjoittamisongelmissa. Kuten lupasin, niin ajattelen teitä lämmöllä. Eli jos tunnette poskella ne hipaisun, niin se on se ajatus. Wake the nation, come the New Jerusalem. Silver cities rise, the morning lights, the streets that lead them, and sirens call them. Yhden Arctic Sea-aluksen kaappauksesta epäillyn asianajaja on kateissa. Asiasta kertoivat naispuolisen asianajajan kollegat venäläiselle uutistoimistolle Interfaxille.
Asianajaja Elena Romanova-Lebedevaa ei ole nähty keskiviikkoillan jälkeen, jolloin hän poistui toimistostaan Moskovassa. Asianajaja Omar Akhmedov kertoi Interfaxille. Myös Akhmedov edustaa yhtä Arctic Sean kaappauksesta epäiltyä. Akhmedovin mukaan Romanova-Lebedeva on työskennellyt kuitenkin myös useiden korkean profiilin murhajuttujen kanssa Vladimirin alueella noin 200 kilometriä Moskovasta itään. Arctic Sea-alus kaapattiin 24. heinäkuuta Itämerellä Ölannin ja Gotlannin välillä Ruotsin aluevesillä. Täällä kotimaassa rivitalo 2 on tuhoutunut pahoin voimakkaassa palossa illansuussa Kouvolassa. Rivitalossa on 6 asuntoa, joista yksi paloi lähes täysin. Palosta aiheutuivat mittavat aineelliset vahingot. Ihmisiä palossa ei kuitenkaan loukkaantunut. Palo saatiin rajattua niin, ettei se levinnyt naapurihuoneistoihin tai kattorakenteisiin. Rivitalon naapuriasuntojen asukkaat evakuoitiin palon ajaksi, mutta he pääsivät palaamaan koteihinsa sammutustöiden jälkeen. Niko, lentäjän poika, ei menestynyt Euroopan elokuva-akatemian järjestämässä palkintogaalassa, joka järjestettiin illalla Bochumissa, Saksassa. Se oli yhtenä 3 ehdokkaasta animaatioelokuvien sarjassa, jossa voiton vei ranskalais-italialainen Mia et le Migu. Parhaan eurooppalaisen elokuvan palkinnon sai Das Weiße Band, jonka on ohjannut saksalainen Michael Haneke. Hän sai myös parhaan ohjaajan palkinnon. Paras miesnäyttelijä oli Tamar Ramin Un Prophet elokuvassa ja paras naisnäyttelijä Kate Winslet elokuvassa The Reader. Yle Teema esittää palkintokaalan 16. joulukuuta. Voi harmi, että Niko ei pärjännyt tuossa kilpailussa, koska kiitospuheen alkuhan on jo maailmankuuluiksi sanoiksi puettuna. Aivan aluksi haluan kiittää kaikkia. Aki Laine toimitti uutiset. Minä olen Paula Jokimies, valvon Yöradiossa. Yöradio. Radio Suomi. Sen joululta kaikki alkaa näyttää kuusikimmeltä. Tuike hopeanauhojen ympäri oksien taas koristaa saa vihreyttä sen. Tuttu tunnelma mielen jälleen täyttää. Arki kauas jää. Mielen lipua muistot saa. Vietettovinta voittaa lapsuustunnelmaa. Kun sauna savuista tuoksua tuuten odotti meitä peseytymään. Kymmenet kynttilät syntyivät kuikkien iltaan hämärtymään. Ja hiljentyivät kaikki joulurauha mielessään. Pääsen jouluta kaikki alkaa näyttää. Uusi hopea nauhojen ympäri oksien taas koristaa saa vihreyttä sen. Tuttu tunnelma mielen jälleen täyttää. Arki kauas jää. Mielen lipua muistot saa. Vietettovinta voittaa lapsuustunnelmaa. Pöytä monia herkkuja notkuen odotti meitä ruokailemaan. Ruoka ei tahtonut maistua, odotin joulupukkia vaan. Ja minkälaiset lahjat tuo se mulle tullessaan. Taasen joululta kaikki alkaa näyttää. Arki kauas jää. Mielen lipua muistot saa. Miete jälleen tavoittaa. Lapsuus tunnelma.
Kai Hyttinen taasen joululta kaikki näyttää. Kyllä minäkin tunnustan, että pienen hetken, aivan pienen hetken tänään, tuntui siltä, että joulumieli asettui taloksi. Vaikka kuinka pyristelisin vastaan, niin kyllä sitä jotenkin ihminen on altis vaikutteille, kun pistin pari kynttilää pihatammeen lyhtyihin palamaan ja mutustelin rosollia siinä kynttilöiden valoa katsellessani. Ihan hetken tuntui siltä, että kyllä se meinaa tulla päälle. All the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, but I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in that storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, that fire is slowly dying, but my dear, we're still bye-bye. So if you really love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Kiss goodnight, how I'll hate going out in that storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, that fire is slowly dying, but my dear, we're still bye-bye. And if you really love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Yeah, if you really love me so, let it snow, let it snow, oh, let it snow. Joskus aikanaan tätä kaveria oltiin astuttamassa aika suuriin saappaisiin. Sanottiin, että tämähän on kuin Elvis. No, kaunis ääni Chris Isaacilla kyllä on. Let it snow, let it snow, let it snow. Otetaan muutama vähän uudempi kappale ja sen jälkeen käsitellään eilisen tärkeimmät urheilutapahtumat läpi. Tämä on kyllä sinänsä nyt vähän pistää hanttiin jotenkin tämä pääkoppa, kun just vasta äsken on selviydytty tästä ja nyt sitten siitä pitäisi jo laulaa. Mutta näin tekee Edu Kettunen, laulaa Stadin lokakuusta. Kahvilassa, syksyisessä kunikassa, radiossa räyhää tylsä blues. Se avaa pienen kuppilansa, miettii sieluansa, jota vaivaa suuri alakuloisuus. Ja tuulet kylmiksi käy, ja ruusut lakastuu, ostadin lokakuun. Matti huokaa krapulassa, olympia satamassa, tätäkö on arjen sankaruus. Vaimo jätti, tuska ei, merituulivoimat vei, jäi vain olon hankaluus. Ja laivat lähtee ja saapuu ja ruusut lakastuu, on Stadin lokakuu. Petturuuden miehen noudan kataluuden hetken, jolloin sielu lannistuu. Ja nuo kielen pikkut terävyydet, pienet sydämettömyydet, joista kasvaa suuri musta puu. Joka tuulessa kuoju, kun ruusut lakastuu, kun
koittaa sitä nyt lokakuu. Matti uhmaa koilis tulta palhean päin se purehulta perkele, jos tapat tapan nyt. Ja jotenkin niin yksinäinen on tuo hahmo kaljupäinen turvanaan vain sielu virttynyt. Ja laivat lähtee ja saapuu ja ruusut lakastuu, nostaakin lokakuu.